Katsojat, haistatteko te ton? Tälle tuoksuu tulevaisuus. Täällä tuoksuu myös uusi Minecraft-video. Herra jestas! Nyt sitten tykkäystä pöytää ja välittömästi. Ja jos haluatte lisää, niin tilatkaa kanava. 100 rakentaa tulevaisuuden. Millä näyttää tulevaisuus? En mä tiedä. Siksi mulla on täällä näitä tyhjiä plotteja, mä pyydän teitä rakentaa se. Älkää kysykö tommosta. 100 ensimmäiselle löytyy täältä tila, johon ne voi rakentaa tulevaisuuden. Tai ainakin sen, että millä ne uskoo sen näyttävän. Mitä ihmettä? Pelaajat on tehnyt tänne jonoon. Paras community 2021. Puutuu enää kuin turvavälit ja maskit tästä hommasta. Ja kas näin portit on auki ja vipilliset pääsee ensimmäisenä paikalle ja ihan vaan sen takia, että pääsevät rakentamaan näille paraatipaikoille saman tien, annetaan niille vähän jotain hyvää. Heidän ansiosta tää servu pysyy pystyssä. Huomenna mä palaan tänne katsomaan, että mille näyttää teidän mielestä tulevaisuus, mutta mä haluan ennen sitä näyttää teille, että mille näyttää Herpacraftin tulevaisuus. Mulla on nimittäin jotain pientä näytettävää. Nauttikaa! On aika avata Herpacraftin uusi pelimuoto nimeltään HCHC Survival. Kyseessä on siis normaali hardcore survival pelimuoto, mutta monin pelinä. HCHC:ssa, kyllä, se on oikeasti tän nimi. Jokaisella pelaajalla on yksi elämä ja enempää ei tipu. Vaikka sä tippusitkin. HCHC:ssa pelaajia odottaa uusi koskematon maailma, uutukainen spavnisaari keskellä merta ja vielä toistaiseksi kokemattomat seikkailut. Onko sulla sattumalta joku meidän VIP-arvoista? Loistavaa! Kaikki VIPit saa nimittäin pienen etumatkan tähän seikkailuun ja pääsee pelaamaan tuntia ennen muita pelaajia. Tää täytyy olla varmaan sattumaa, mutta koodilla HCHC saa nyt kaikki VIP-arvot ja VIP-päivitykset 10% alennuksella ja tää koodi on voimassa vaan viikon ajan, eli hopi herpacraft.net-sivuille shoppailemaan. Ja mä muistutan vielä, jos sä kuolet HCHC:ssa, niin sä et pääse enää takaisin pelpapi mitä vi... HCHC, eli Herpacraftin Hardcore Survival, avataan pian. Kai mä nyt Fabi itse kuitenkin pääsen takaisin pelaamaan vielä. Fabi? Halo? Herra jestas, onhan täällä asioita tapahtunut. Ja tottahan toki me tutkitaan tarkemmin. Tosiaan HCHC starttaa jo tällä viikolla, itse asiassa nyt lauantaina, joten kannattaa ehdottomasti jo hypätä Discordin puolelle odottelemaan. Herpan koti. On mun herpa. Välittömästi Sansa laitettu tänne jalkoihin. Miksi tuolla on laavaa? Vai että tällä näyttää mun koti tulevaisuudessa? Jahas. Kop, kop. Tässä on oletettavasti mun olohuone. Mulla on takka. Olettaisin, että tässä on mun keittiö ja tässä on tää kaappitilaa. Ja taas, et nähnyt mitään. Okei, onks tää yläkertaa? Hetkinen, tuolla on jotain. Op, seuraa lasia. Selvä. Sansa vakoilupaikka. Aa, Sansa niinku kävelee täällä. Selvä. Vitsi mä halusin tehdä, tiedättekö oikeesti mun kotiin semmosen niinku radan Sansalle sinne jonnekin niinku katon rajaa. Tää oli oikein hieno. Pahoittelut siitä, että rikoo kaikki ovat ja ikkunat. Seuraavaksi ollaan jossain kaupungissa. Tähän hyvä, että te pidätte mua kädestä tällä tavalla, mutta mä oisin ehkä tunnistanut tää ilman tuota kylttiäkin. Kauppa. Vessa. Aiotko sä kattoa, jos mä käytän tätä vessaa, niin sä aiot olla siinä. Niinkö? No mä käyn nopeasti, mutta älä kato tänne päin. Lupaatko, ettet kurki? Pidä aina tollas täytä, kun mä oon vessassa. Mä tiedän, että se katto kuitenkin. Okei, siisti kauppa. Oispa myyjä. Totta kai täällä on lentävä auto. Koulu. Selkeästi täällä koulutetaan uusia kauppiaita. Kaikki näyttää ihan samanlaiselle. Se on ihan hyvä, koska mä murhasin äsken aika verisesti se edellisen. Opettajahuone yläkerrassa. Kakkua ja keksee. Älä syö ihan kaikkea kuitenkaan yksi. Oikeasti aika ovelasti käytetty näitä materiaaleja. Toi on hieno. No mikäs se täällä? Kiva myös huomata, että Pepe on onnellinen tulevaisuudessa. Tässä on tehty ovelia juttuja. Tässä on niinku oikealla puolella nykyhetki ja vasemmalla tulevaisuus. Täytyy sanoa, että tää näyttää kyllä hienolle. Sansa löytyy nykyhetken puolelta nähtävästi. Miksi sä oot on järkyttynyt? Uusi on tulevaisuuden Sansa. Se on kuollut. Hei! Miten niin Sansa ei elä ikuisesti? Okei, nyt tuli paha mieli. Joku otti tämän teeman hyvin hyvin synkästi vastaan. Kaikkia ihmisiä kohtaa tulevaisuudessa kuolema. No et sä on väärässä, mutta herra jestas. Mutta ennen sitä me saadaan elää just sellainen elämä kuin me halutaan. Se pitäisi lukea täällä jossain kyltissä, mutta ei lue. Jossain vaiheessa me kaikki kuollaan. Sen takia meidän pitää elää semmonen elämä kuin me halutaan. Mun mielestä se on tärkeää. Mentiin yhtäkkiä todella tiippiä tämän videon kanssa, mutta siis aihe on tulevaisuus ja siitä tuli tää mieleen tälle käyttäjälle. Ja siis onhan tää nyt hieno. Tää on Sansa Vippi, jonka ostan tulevaisuudessa. Ui juma! Tää on hieno. Tää meidän aurinkokunta. Tässä on maa. Onks tossa meidän kuu? Mahdollisesti joo. Aurinko. Tää on oikeesti hieno. Se katkaa. Ihmisille tulee mieleen niinku tulevaisuudesta aina lentävät autot ja avaruus muun muassa. Mitä teillä tulee mieleen ensimmäiseen, kun sanotaan tulevaisuus? Kirjoittakaa tonne kommentteihin. Mä haluan kuulla. Jokaiselle tulee vähän eri fiilis siitä. Sen takia tää oli teemana mun mielestä tosi hyvä idea. Tää ei ollut siis mun idea, vaan Freddy keksi tän. Tää on kyllä upea. Siis mulla ei ole tarkoitukseen palkita jengiä, mutta Futis 06, jos sulle ei vielä ole Sansa-vippiä, niin sä saat kuukauden verran sitä. Sitten mennään seuraavaan.
seuraavaa. Merenpinnan nousun jälkeen kelluva talo. Tuo on muuten totta. Merenpinta tulee todennäköisesti nousemaan tulevaisuudessa, koska jäätiköt sulaa. Ilmastonmuutos. Laboratoriopihvi. Totta. En tiedä, tuleeko syömään lihaa tulevaisuudessa. Ruokatulostin. Ihan viihtyisä kämppä kyllä. Pirkulee kova pelituoli TM. Erittäisesti näppäimistö. Tupla sänky. Vihreä. Pystyn arvostamaan. Oletan, että tässä on ehkä vessa. Tai teleportti, jompikumpi. Joo, kyllä mä tällaisessa asuisin. Next! Ai Siva tulee takaisin tulevaisuudessa, osta makkaraa! Mene mustan puun päälle ja paina nappia. Okei, eli siis tämän tummemman puun päälle. Okei. Oi! Hop! Wow! Täytyy sanoa, että tää hökkeli itsessään ei niinku vakuuttanut ihan kauheasti. Tuo happosade itsessään on aika hauska itse asiassa. Mutta tämä mekanismi tässä. Aivan mieletön. Siellä muuten lukee jotain. Mä en näe mitään. Jos jäit jumiin, paina nappia. Mä halusin jäädä jumiin, mutta mistä tää... Ai, tota nappia. Oh. Sä oot kyllä miettinyt ihan kaiken. Ai, että mä arvostan sitä, että te jaksatte nähdä vaivaa näihin. Siis nää on todella hienoja. Hyppää. Siis herra jestas! Täältä löytyy vielä tämmönen secret spotti Sansa. Mä rakastan tämmösiä yllärijuttuja. Tää oli oikeesti paljon parempia. Tässä opitaan se, että älkää tuomitko kirjaa sen kannen perusteella. Koska tää ei ehkä näytä niin hienolle, mutta tää oli vaikka ja mitä. Hetkinen, Sansasta tulee joku yritys. The Herbalist Enterprises. Okei, tää on mun yritys. Haloo, saako täällä palvelua? Tästä pääsee varmaan yläkertaan. Hop. Okei. Pyhän herpan nimeen, syökää ruokaa. Pappi on Fabi. Ja täällä on kaikki osallistujat. Pakoikkuna, se on aina hyvä olla. Onko täällä vielä lisää? On. Metsäkerros. Filhon nurmien suojelija kerho. Jonnet ei muista, ei muuten varmasti muista. Mennään seuraavaan kerrokseen. Mitä täällä on? Sansoja? Seuraava kerros. Herpa, mitä luulit? Niin. Onko täälläkin pakoikkuna? Nähtävästi. Hop. Sansa valloittaa maailman. Kenraali Sansa. Onks nää Sansa-tankkeja? Sansa-armeija. Tulee mieleen Star Wars, mut Sansalla. Annan tälle 5/5. Among Us. Onks se juttu enää tulevaisuudessa? En mä tiedä, mutta ainakin se on menneisyydessä. Käykää katsomassa edellinen video, joka oli Among Us. Se on hyvä video. Sansa perustaa oman maan. Teillä on tosi isot odotukset mun kissalle kyllä. Jotain Sansa vois kyllä tehdä siis niinku elämisensä eteen. Tulevaisuudessa sillä on oma ruokakellarikin. Mä ihmettelisin ollenkaan. Sansa on laiska ja vois mennä töihin. Jahas. Joku kuvittelee olevansa tosi hauska ja fiksu. Toisaalta se rakenti tulevaisuuden. Herra jumala, mikä tää on? Hetken, onks tää Rick and Mortista? Tää on kyllä todella hieno. Vitsi mitään efforttia. Mitä nyt taas? Naattori Sansa. Nyt me tultiin jonnekin Sansa-alueelle selkeästi, koska täällä on kaikki liittyen Sansaan. Tämä on yksi tulevaisuuden roboteista. Ja sitä ohjaa Sansa. Joo, sen mä näen. Okei, siis vitsit sivuun. Siis tämähän on ihan mieletön. Yksityiskohtaisesti tehty nämä kaikki vivut tähän. Ja tuolla on ruokakuppi. Ja sitten täällä on vesikuppi. Ja jopa toi häntä saatu tonne todella hienosti. Hyvin yksityiskohtainen ja hieno. Tai jopa niin hieno, että mä korjaan tän reijän, mikä mä tein tähän. Hetkinen! Ihan tässä spawnin vieressä 1, 2, 3, 4 aluetta yhdistetty samaan. 4 käyttäjää on päättänyt rakentaa yhdessä. Siis tälläkin saa tehdä tottakai. Ja siis ne on rakentanut isosti. Mikkileipä Mattis ja Aatista tehnyttä ja siis 6 tuntia rakentanut putkeen tätä. No käydään nyt sitten katsomassa, että mitä täällä on tehty. Täällä on rakennettu tämmönen kokonainen kylä ja mä tykkään, kun tässä on valittu väriteema niin selkeästi, että se on violetti ja keltainen. Siis vau, wow, täällä on kaikki viety kyllä niin pitkälle. Täällä on kaikki kaapit ja muut. Kyllä mä mielelläni asusin tän näköisessä tulevaisuudessa. Ainakin värikäs, jos ei muuta. Free candy. Tähän ei välttämättä kannata hypätä tohon autoon. Onko nämä kaikki talot tehty näin yksityiskohtaisesti? Aivan käsittämätöntä efforttia. Mitä täällä ylhäällä vielä menee? Niin tietysti, täällä on autotie. Ah, mäkin on täällä. Juuso kumminkin pomppimassa nurmikolla, vaikka ei saisi. Oh damn, hups. Ei pidä paikkaansa. Oo, wow, mikä yksityiskohta? Lakkokin on täräytetty tänne. Älä kävele nurmikolla, joo siis kyllä. En tietenkään. R-kioski. Siis tää on aivan mieletön. Tää ei vaan niinku lopu. Pelkästään jo tässä paikassa on niin paljon nähtävää, että pitäisikö tää avata oikeasti kaikille nähtäväksi tää tulevaisuuskartta. Silleen, että kaikki pelaajat pääsee tutkimaan tätä. Se voisi oikeasti olla ihan hyvä idea. Tää oli kyllä hieno. Oho, taas vähän synkempää tulevaisuutta. En halua maalailla mitään piruja seinille, mutta tää voi myöskin ihan hyvin pitää paikkansa. Toivottavasti ei, mutta hienosti rakennettu. Ja sitten tosta äskeisestä aivan eri fiilikseen. Paskikello! Tää on kyllä hienoja oikeesti. Ootte hyvin rakentamaan. Wow! Älä jaksa! Onks tää Kouvola? Kouvos Tower on! Siis leijuva kaupunki ja vielä Kouvola. Käynnistä voimavarat. Wow.
Aivan liian värikäs Kouvolaks, mutta vau. Wow. Siis tää tila on käytetty aivan käsittämättömän hyvin. Tulevaisuudessa kaikki muuttuu, paitsi mun ala-aste nähtävästi. Mä tunnistan sen edelleen pelkästään muodosta ja väreistä. Vaikka tää on tosi mini-versio siitä mun koulusta, niin eiks tää nyt näytä ihan samalle? Täällä on oikeesti niin paljon nähtävää. Joku ajattelee, että tulevaisuudessa on enemmän linnoja. Pyhän Saken moskirkko. No niin, terve. Okei, wow, mikä tää on? Ei mitään haju. Jälleen kerran Among Usia, toi on nähtävästi mun hahmo tuolla. Sansa myöskin yläkerrassa. Mahtava idea, että Sansa on toi pieni, mikä mun hahmolla on aina pään päällä. Arvostan jokasta rakentajaa täällä, siis aivan mieletöntä jälkeä. Yksi näistä rakentajista tulee voittamaan itselleen kuukaudeksi Timantti Vipin Herpacraftiin, ja te saatte katsoa, että päättää, että kuka se on. Kommentoi tonne alas sun suosikki näistä rakennuksista, ja tykkääkää toistenne kommenteista, nimittäin se kommentti, jossa on viikon jälkeen eniten tykkäyksiä, niin sen rakennuksen rakentaja saa itselleen Timantti Vipin kuukaudeksi Herpacraftiin. Mun mielestä henkilökohtaisesti kaikki rakennukset, paitsi toi tulevaisuuskyltti tuolla, ansaitsee taputukset selkään, korville ja naamalle. Tiedättekö näin? Hyvää työtä. Mun mielestä teidän näkemys tulevaisuudesta oli erittäin hieno. Ehdottomasti suosittelen tilaamaan kanavan, jos ette ole vielä tilannut, ja tykkäämään videosta tässä vaiheessa, jos haluatte lisää Minecraft-videoita. Naisten vessa. Tänne on hyvä lopettaa tämä video. Mun Minecraft-serverillä, eli Herpacraftissa, tapahtuu tällä viikolla paljon, eli kannattaa ehdottomasti mennä ainakin meidän Discordiin. Herpacord löytyy tuolta alhaalta, ja myöskin alhaalta löytyy linkki herpacraft.net nettisivuille, siellä on kaikenlaista lisätietoa, ja tosiaan ne alennukset myöskin käynnissä, joten kannattaa mennä shoppailemaan. Sinä ja minä, me nähdään tulevissa videoissa ihan joka puolella. Se on moro, ihmiset.